sille mallikselle. Ja. Nyt meillä on haastattelu hiusalalle. Voitko sanoa ensin, kuka sinä olet täällä? Joo, eli mä oon Heini Isosaari. Joo. Ja mä oon nyt täällä Joo. opettajana ja toimin samalla hiusalayrittäjänä työelämässä. Ensin kysymys. Mitä etua haltija ja hänen mielestään kyseistä yritysmuodossa on? Mitä etuja ja haittoja? Joo. No, mä oon itse tällä hetkellä sopimusyrittäjänä, eli mulla on prosentuaalinen osuus mun kuukauden tilistä, eli mulle jää itselle 70% ja sitten yrittäjälle jää 30%. Eli sitten siinä on etuna se, että mulle jää aika paljon, kaikki mitä mä teen, niin mä saan sitten itselle. Mutta sitten aina kun mä en ole siellä liikkeessä, niin sitten tietenkään mä en saa mitään, koska mulla ei ole tuntipalkkaa siellä. Eli se on tavallaan sitten se huono puoli siinä. Ja se on aika joustavaa, että saan itse päättää työajat ja hinnatkin periaatteessa saisin päättää itse, mutta menen kuitenkin sen liikkeen hinnoille, missä on. Eli sopimusyrittäjänä tosiaan. Työllistelkaa, millä keinoin he markkinoivat liiketään? No ehkä meidän liikettä kaikkein eniten markkinoidaan noiden sosiaalisten kanavien kautta, eli netissä, Facebookissa ja Instagramissa. Eli aina meidän työntekijät, me ollaan kaikki siellä yrittäjiä, meitä on yhteensä 9 yrittäjää siellä liikkeessä ja kaikki jakaa aina meidän tekeleitä, meidän kuvia, mitä me ollaan tehty hiuksista värjäyksiä, kampauksia ja leikkauksia, niin jaetaan aina Instagramiin ja myös Facebookiin meidän liikkeen sivuille, niin sitä kautta sitten ihmiset yleensä löytää meille, koska varsinkin nuoret asiakkaat, niin ne on aina tosi paljon netissä, niin sitä kautta me markkinoidaan paljon ja sitä kautta tulee myös